Mitä? Saanko mennä... Saanko mennä puistoon? Saat, tietty. Minä menen uima-altaalle. Yeah. Minä tulen siskaan. Mennään puistoon. Hei, odottakaa minua. Nyt mä kuvaan noita. Hei, anteeksi. Mikä sinun nimesi on? Olet Leevi. Minä sateenkaari. Millä kadulla asut? Sateenkaaritiellä. Ai, minä asun ihan samalla. Mikä kerros? Minä olen tuossa 9. Minä 8. Me olemme sama vierekkäin. Kiva. Voitko mennä kysymään, että pääsenkö teille kylään? Joo, minä kysyn. Odota hetki. Äiti, pääseekö minun yksi kaveri? Me tapasimme juks. Niin, voiko hän tulla meille kylään? Voi, tietenkin. Kiitos. Kiitos. Lähdetään. Minä leivon. Minä menen Jääreeltä. Sisko jää vahtimaan pikkusiskoosi. Oho. Onpa hyvä. Upsis. Hei, nyt kuvaa. Minä teen ruokaa. Moi. Otin vain rusettini pois, se kutitti. Olen muuten ihan sama. Hyöty. Okei. Nyt mä sytän Mennään tätä ulos. leiviä. Nyt mä sytän tätä leiviä. Minä juon vielä minun kokikseni. Mennäänkö tuonne Pusuttelusaarelle? Joo. Kyllä pyydin. Sitten. Perillä ollaan. Kyllä. Sitten.